Good morning, Ella. Tässä jaksossa takatalvi tuli, täällä on 40 cm lunta, oli aikamoinen taistelu päästä, mutta keskitytään aurinkoisiin aiheisiin, aurinkopaneeleita ja sähköjä. Meillä on täällä nyt miehet, saavat itse esitellä itsensä ja firmansa, niin kertoo meille vähän, että mitä me täällä saaressa voitaisiin tehdä noiden aurinkopaneeleiden kanssa, ja sitten ruvetaan katsoa, että miten se sähköistys ja minkälaista sähköhommaa me tarvittaisiin ja mitä kaikkia resursseja on, koska me halutaan tänne aurinkosähköä, tuommoista ekosähköä, niin saadaan myös nämä hiilijalanjäljet alas sun muuta. No niistä mä oon selittänytkin, että se on tärkeää mainostajille mennä siinä eteenpäin. Ja on se hyvää, pysyy sitten puuterit Lapissa, niin nyt tänne tulikin hyvää dumppi. Mutta mennään kuuntelemaan tarkemmin, että mikä siellä on homman nimi. Halusin vaan tervetoivottaa teidät jaksoon ja ruvetaan aurinkoisissa tunnelmissa eteenpäin. No niin, eli nyt ollaan täällä saaressa miettimässä sähkösysteemiä, eli minkälainen aurinkovoimala ja minkälainen piuhoitus ja miten tämä kokonaan ylipäätään systeemit pelittää täällä. Juu, Vuori on Leo Repelvolt Oyltä. Ja Törmäsen Joonatani. Niin katsotaan tosiaan, että millaista akkuratkaisua voisi rakentaa tänne. Ja tarkoitus olisi siinä, ideana olisi se, että oltaisiin mahdollisimman pitkälle omavaraisia. Eli saataisiin tuotua aurinkopaneeleilla, sitten mahdollisesti tuuligeneraattorilla tai muulla energiakeinoa, esimerkiksi vaikka hätätilanteessa dieselgeneraattorilla tuotua sähköä tänne. Ja varastotaan se akustoa ja käytettäisiin sitä silloin, kun taas sitten tarvitaan. Ja tähän me rakennetaan itse akkuja ja tehdään siitä akkujärjestelmää käytännössä. Ja tosiaan tänne on verkkoa vähän vaikeampi saada, että ei liitytä tuonne kantaverkkoon kiinni ollenkaan, vaan pyöritään sitten ihan omalla sähköllä. Se tässä on niinku ideana tällä hetkellä. Yes. Tämä on taas semmoinen showtoutti tässä. Juteltiin jo aikaisemmin tuolla, kun käytiin pyörimässä ja katseltiin näitä paikkoja, niin jätkillä on semmoiset akut, mitkä lataa yöllä ja sitten niitä voi survoa käyttöön niinku päivällä. Eli tämmöinen pörssisähköhomma, niin kyllä tämmöistä tilallista rupesi vähän jo houkuttamaan, että ei ettäkö sinä vähän saa sähköyhtiötä laittaa puukolla sinne kylkeen. Se olisi kyllä semmoinen mukava. No, mutta niitä voi katsoa sitten lisää sieltä. Laitetaan jätkien linkki alapuolelle, mutta mennään takaisin. Kyllä. Ja tuohon sen verran sanon vielä, että nimihän meillä on vähän sen tyyppinen. Me ollaan vähän tällaisia kapinallisia, eli Repelvolt. Eli pyritään jokaiselle tarjota oikeasti edullinen sähkö kaikkien saataville. Mutta joo, eli tähän mökkiratkaisuun me käytiin tuossa kiertelemaan aikaisemmin ja katsoa vähän paikkaa. Tuollahan on ihan siis maaginen paikka aurinkosähkölle, eli saadaan suoraan eteenpäin paneelit, jotka tulee maakiinnikkeillä. Ja sitten rakennetaan ne pikkasen korkealle, että saadaan sieltä tehot maksimoitua. Ja sitten siitä viedään johdotuksella tällaiseen eristettyyn koppiin, mihin tulee inverteri, eli se inverterin hukkalämpö sitten lämmittää sitä koppia ja siitä saadaan pysymään lämpimänä akusto ja kaikki muu siellä sisällä. Ja sinne tulee kanssa tosiaan akku ja täältä sitten saadaan vietyä sähköä ympäri saarta eri rakennuksiin ja eri laitteisiin, mitä tarvitaan. Joo, tähän me päädyttiin, että niin se on kaikista järkeviä, että me laitetaan sinne lähelle sitä satamaa, missä teillä tulisi mahdollisesti niitä sähköveneen latauspisteitä ja muita, niin siitä saadaan lyhyellä maavedolla sitten kaivettua kolo maahan ja sieltä piuhat sitten aurinkopaneeleilta sinne koppiin. Niin siitä on kaikista järkevi sinne saada vähän niin kuin pääkeskus tänne saareen sitten siihen. Joo, jonkun verran tulee kaivamista, mutta se on teille tuttua jo täällä, että olette päässyt tekemään sitä ennenkin. Joo, niin paljon luppuaikaa muutenkin. Tässä näin, että on semmoinen lapiohomma, niin se on just hyvä, niin täyttyy vähän nämä päivät, kun ei tarvitse ihan poikaloita pyöritä. Joo, mä ajattelinkin, että teillä varmaan on täällä siis saarella, kun eihän teillä paljon muuta puuhaa täällä olekaan, niin pääset siis sillä lailla. Ja onhan se kuntoilun kannalta siis hyvä kuitenkin, että täällä on kuitenkin jonkunlaista kivikkoa ja muuta, että saa niitä nakella siitä sitten olla yli. Minkä kokoisesta voimalasta me niinku tässä puhutaan? Mä en ole ollut tässä keskustelussa nyt ollenkaan, että mitä me haetaan, paljonko me laitetaan niitä paneeleita ja tai mitä te suosittelette tänne tuohon? Laskettiin se tuoton perusteella, mutta nyt mä en muista ulkoa sitä, minkä kokoinen se paneelikenttä oli. Olisiko se ollut 4 kW piikin paneelikenttä? Joo, se oli se 7 paneelia. 7 tai 8 paneelia taisi olla siinä muistaakseni. Niitä 5-4 pitoisia. Joo, kyllä.
Ja tota, sitten akku on taas 15 kilowattituntia, eli sieltä sitten riittää kohtuullisen hyvin sähköä. Et yleensä just mökkijärjestelmissä niin voidaan mennä siis pienemmälläkin akustolla, mutta täällä teillä saattaa tulla sitä sähköveneelle latauspaikkaa tai muuten isoa käyttöä työkoneille sun muille, niin pitäisi riittää sitten hyvin niin kuin vuorokauden ympäri koko akusto. Ja sama juttu niihin raivibileisiin sitten tavallaan, kun teillä viikonloppuna on näitä, niin kuin puhuttiin, niin niihin riittää sitten sähköt siitä koko viikonlopuksi siitä isommasta akusta. Kyllä isommillekin valoille, että muistakaa näkyy pitkälle. Slogani, omat napit ja saaresta saa ostaa vettä, kallista vettä. Joo, jatketaan. No, en ole sähkövenettä kanssa. Hei, miten tuota, nyt kun puhutte 15 kilowatin akustosta, niin miten se niin tälleen kansankielelle, eli minulle käännettynä, niin miten pitkä sillä voi niin jotakin yksittäistä masinaa vaikka niin hurruttaa? Miten pitkä se niin virta? Puhutaan niin kilowattitunneista, eli jos on vaikka sanotaan, että kone vie sen 2 kilowattituntia, niin siitä voi lähteä laskemaan. Jos kone vie 15 kilowattituntia, niin silloin tunnin verran käytännössä pystytään täydellä teholla koko ajan pyörittää sitä. Mutta se on taas sitten, riippuu hirveästi, mikä se käyttötarkoitus on ja mihin sitä energiaa käytetään. Mutta ihan niin perus vaikka omakotitalo, tuossa tuo 15 kilowattituntia, niin pienempään taloon se voi riittää kesällä vaikka koko päiväksikin pyörittämään. Yleensä sellaista puhutaan 15-20 menee päivän aikana. Ja mä uskon, että täällä niin riittää kyllä pitkäksi aikaa. Haastattelu siltä, että 800 wattin pölyimuri oli 0,8 kilowattin pölyimuri ja Janne imuroi 24 tuntia. Voidaan katsoa, kummasta loppuu puhtiin eka akusta vai Jannesta, että ihan miten vaan. Ei tullutkaan mieleen tommonen testi, mutta tuohan nyt olisi aika konkreettinen, että sillä saa, joo, eli 15 ja 8, okei. Mä niin kuin näin, että sillä vain nuo luvut menee yli, wattit, kilowattit, en mä ymmärrä, niin se on kato sitten helppoa, että täällä voi imuroida 48 tuntia putkeen, silmäpussit vaan. Ei kato, tulisi puhasta samalla. Niin, totta. Se on yhtä plussa. Joo, ja sitten jos vielä hankalammaksi halutaan heittää, niin sitten voidaan puhua sykleistäkin kanssa. Eli akustossa on syklit, mikä taas mittaa sitä käyttöikää. Ja siinä me ollaan katsottu, että akut kestävät mahdollisimman pitkään. Eli meillä on 8000 sykliä akustossa. Eli 8000 kertaa voidaan purkaa ja lataa akku täyteen. Ja tällaisessa käytössä, niin mitä me tuossa pihalla laskeskeltiin, että 50 vuotta, niin teillä akut kestäisi niin täällä käyttöä. Todennäköisesti kesällä tulee pari sykliä viikossa, veikkaisin. Mm. Riippuen tietenkin, kuinka paljon täällä käydään. Että jos ei täällä käydä ollenkaan, niin sitten niitä ei tule niitä syklejä. Mutta miten se sykli muuten, miten tuo akku toimii, kun sähköautoissahan se on silleen, että sitä ei kannata laskea niin tyyli, että ei niin nolliin, vaan jättää se 20 ja sitten yleensä ladata 80 ja joskus, niin kuin, jos on aikaa, niin sitten sinne loppuu. Niin mitä se akku, onko se niin samanlaista akkua kuin se sähkö? Niin kuin autot, että pumpataan siinä 20-80 välissä vai veitäänkö me niin kuin loppuun ja tyhjäksi ja täyteen ja mitä akkuja sinne tulee? No kyllä, siis meillähän on vastaavat akut, mutta vähän paremmat. Ne on litium-raata-fosfaatti-akut. Siis meilläkin jätetään 10% marginaali molempiin päihin, eli se on niin kuin tavallaan 90-10% se käyttöalue siinä. Mutta se akkuhan ei kuole siitä, vaikka se vedetään ihan tyhjäksi, mutta sitten tavallaan se ei voi luota sitä 8000 sykliä sitten enää, että se on niin kuin semmoinen niin kuin pitkän aikavälin käyttö järkevää semmoinen, että se käytetään se 80% siitä akun kapasiteetista. Kyllä. Ja tuossa niin kun on tietysti tuon litiumionin ja litiumrautafosfaatin eroilla on siis iso ero tavallaan, minkä se tyyppinen se akku on. Eli tämä esimerkiksi meidän akkuhan on niin kuin täysin kiinteä fyysinen järkälle, se painaakin kohtuu paljon ja siinä on oikeastaan se yksi syy tuossa akkutyypissä, miksi sitä ei just käytetä vaikka sähköautoissa, se on se paino. Eli se painaa jonkun verran, mutta tällaisessa kiinteässä kohteessa, niin sillä painolla ei ole taas sitten väliä, että saari kestää kyllä kannella. Sitten pääsit valmiina. Siellä on aika monen armeija kommentoimassa, niin te pääsette vastailemaan näihin akkukysymyksiin, että nyt katsojat saatte tulla tähän pöytää avuksi, että mitä akkuja me nyt laitetaan. Me ollaan tämmöisessä neuvottelutilanteessa tässä. Niinpä. Ja heti tulee kysymys, miten talvikäyttö? Talvikäyttö, se akku kestää niin kuin noin nollaan asteeseen, mutta koska se inverteri lämmittää sitä akkua käytössä, niin käytöaikana se kestää aika hyvin, sanotaan, että 20 pakkasasteeseen asti tuommoisessa eristetyssä rakennuksessa. Joo, ja sitten oikeastaan se pakkanen, niin
jos tulee pientä pakkasta, niin sehän akku ei tavallaan suoraan lopeta toimintaa, vaan se edelleen purkaa ja pystyy mun käsittääkseni lataakin akkua, mutta niin se tapahtuu vain pienemmällä teholla sitten, eli tehot hiipuu tavallaan sen pakkasen myötä siinä. Mutta meillä on myös sitten ratkaisuja sellaisiin kohteisiin, missä Siperian olosuhteissa tarvitaan käyttää akkua, eli meillä on oma patentti tällaiseen niin kuin kierrätettyyn invertereistä tulemaan hukkalämpöön ja sitten lämmitys kautta viilennysjärjestelmää, että sillä pystytään sitten vaikka -30 asteen pakkasessa pyörittää akkuja. Ja meillä on ihan omakohtainen kokemus siitä, että me oltiin tuossa sähkömessuilla Jyväskylässä meidän tämän akuston kanssa tämän siirrettävän tällaisen isomman järeen 200 kilowattitunnin akun kanssa. Ja siellä oli 28 astetta pakkasta ja mun volkkari ei lähtenyt käyntiin, mutta akusta sai virtaa. Eli se homma pelitti ihan hyvin, mutta auto ei taas sitä pelittänyt. No kun sitä on kuullut jostakin, että ne akut pitäisi kärrätä pois, mutta täällä ilmeisesti ei tarvitse kotia lämpimään akut talveksi. Ei tarvitse vielä, että ne lopettaa, jos se pääsee itse purkautumaan jostain syystä, niin se lopettaa ennen kuin se menee kriittiselle tasolle, se akku sulkee itsensä tavallaan ja sitten se käynnistyy uudelleen, sitten kun se aurinkopaneeli tai joku muu lataa sitä akkua sinne riittävästi. Niin ja sitten meillä on nyt tarkoitus rakentaa se erillinen koppi, mikä sitten säätää sitä lämmitystä. Tarviiko sitä viilentää kesällä? Ei tarvitse viilentää. Ei, Suomen olosuhteessa lämpene niin paljon, että aavikolla varmasti joutuisi viilentelemään, mutta mun mielestä se oli 60 asteeseen saakka, niin akut pärjää ihan normaalisti. Sitten kun alkaa siitä menee yli, niin sitten alkaa olla liian lämmintä. Semmoinen hauska knoppi juttu, että vaikka noita ei niin kuin sähköautossa käytetä näitä litiumrautafosfaattiakkuja, niitä käytetään lentokoneissa. Sillä se jostain syystä se paino ei enää haittaa, mutta syy on oikeasti siinä, että litium-ioniakut, niin nehän on paloherkkiä. Siis niin kuin olette joskus nähnyt niistä autokolarijutuista ja muista, että se saattaa siis oikeasti sinne on vaarallisia silloin, kun on kolaritila, niin eihän palomiehet uskalla mennä sinne sekaan. Mutta litiumrautafosfaatti käyttäytyy vähän niin kuin passiivisesti, että se ei, niin kuin, siis ei, se ei kärryä, se ei tee niin kuin juuri mitään tavallaan, että vaikka se lyö oikosulkuun. Niin. Onko se vaan se paino vai onko se myös purkunopeus tai latausnopeus? Onko se niinku hitaampia ne rauta-akut? Ei ole hitaampia. Mutta siis sähköautosyyssä on ainoastaan se paino on se ainoastaan syy, koska paino, se vaikuttaa kulutukseen ihan suoraan, se, kun nostetaan painoa. Ja sitten litium-ioni on niin, niin massa-akuksi nyt tullut, että tavallaan siitä ei ole niin lähdetty sitten. Tuotantokapasiteetti on noussut niin paljon ja on siinä hinnatkin tippunut litium-ioni-akussa taas sitten. Mutta käytännössä, jos tästä akkutyypistä saisi kevyemmän version, niin ei olisi mitään järkeä pistää litium-ioni-akkuja mihinkään käytännössä käyttöön. Tuossa yksi kanssa sellainen ominaisuus, mikä tuossa litium-rautafosfaatissa on, niin kun syklimäärä vähenee, niin esimerkkinä tai verraten tähän litium-ioni-akkuun, mikä sähköautoissa on, mitä moni välttämättä itse asiassa ei tiedä, kun hankkii sähköautoa, että kun syklimäärä vähenee siellä, niin sen auton kapasiteettihan tippuu koko ajan. Se tippuu samaa määrää, kun syklit vähenee siellä ja myös tehot tippuu siitä autosta. Eli sellainen 10 vuotta vanha auto, niin siinä ei todellakaan ole sama range kuin ollut silloin alun perin, eikä myöskään sitten tehotkaan välttämättä niin hyvät. Taas sitten tässä LiFePO 4, eli litiumrautafosfaatissa, se menee tasaisemmin eka suoraan ja lopussa se rymähtää alas, kun ne syklit on tullut loppuun. Eli tavallaan se ei tipu samaa mittaa, kun syklit vähenee, eli kapasiteetti säilyy paljon pidempään. Mitäs me sitten papparaisina tehdään, kun ne akut on käytetty tuolle loppuun, niin laitetaanko me ne niin kuin verkon painoksi ja kalastetaan vai? Siis sanotaan, että jos 50 vuoden päästä joku hullu vielä niin kuin haluaa lähteä niitä korjaamaan, niin siis se on itse ihan mahdollista. Itse asiassa pystytään korjaamaan niitä akkuja, että niistä pystytään palauttamaan, niin en muista prosenttilukua, mutta sanotaan, että 60-70% ehkä voi olla, niin kuin mistä niistä pystytään palauttamaan se kapasiteetti niin kuin sillä tehtaalla, mistä ne on tullut. 40% taitaa olla sellainen varma, mitä pystytään saada, ja se on tällaisella niin kuin tehdaskorjauksella, tai ei edes tehdaskorjauksella, vaan siellä, jos mä oikein muistan, niin akun navat vaihdetaan, ja sitten vaihdetaan sinne sisälle fosfaatti, niin sillä saadaan jo akku pelittämään. Eli nämä on siis vielä kaiken lisäksi 50 vuoden jälkeen niin on kierrätettävissä kanssa, että ei tarvitse laittaa verkon painoksi välttämättä, ellei halua. Sitten ihan tämmöinen off-topic kysymys. Nyt kun olette ekan kerran päässyt käymään täällä saaressa, niin onko tämä vastannut, mitä olette nähnyt videoilta, vai onko tämä ollut erilainen pesti? Vai? No siis sanotaan, että sääolosuhteet on ollut mielenkiintoiset, että täällä on tullut lunta ja on tullut, ja, tänne, mutta ne on siisti tulla tuossa, tultiin mönkkärillä tänne, ja siis tämä on noista videoista, mitä mä oon kattonut, niin esimerkiksi tämä tupa, tämä päämökki, niin tämä näytti pienemmältä siellä videoissa, mutta oikeastihan tämä on ihan älyttömän kokoinen. Ja toi
satama tuossa, niin tuosta saadaan kyllä tosi hienoa, että sitä me käytiin tuolla ihailemaan ja todettiin, että siitä saa aika siistiä kyllä tehtyä. Mutta hienot on puitteet ja kyllä. Tästä tulee kova. Mites sitten näissä, eli te teette niin näitä mökkisähköasennuksia ja sitten teillä on ne omakotitaloon se tasausakusto ja aurinkopaneelit, se on niin kuin teidän pääjuttu se aurinkopaneelit. Eli, kyllä tämä niin aurinkopaneelipuoli on hyvin tuttua meille ja me ollaan pitkään näitä asennuksia tehty, mutta me haluttaisiin ja ollaan tehtykin päätös, että kun meillä on tätä akkuosaamista, niin me siirrytään puhtaasti niin kuin akkupuoleen pikkuhiljaa. Ja siinä meillä on muutama kategoria, mitä me tehdään. Eli me tehdään näitä tällaisia off-grid-järjestelmiä just mökeille ja pienempiä akkuja, sekä sitten sinne tuodaan aurinkopaneeleita ja näin poispäin. Mutta sitten meillä on myös nämä omakotitalot sekä sitten liikekiinteistöt, isot tehtaat sun muuta. Eli me tehdään ihan, puhutaan 5 kilowattitunnista niin 1 megawattituntiin akkukapasiteetteja tai kapasiteetin mukaan. Mutta sitten meillä on myös liikuteltavat akut ja me tehdään konttiratkaisuja eli konttiakkuja, mutta sitten myös tällaisilla trailerilla kulkevia akustoja eli tällaisia peräkärryratkaisuja, siihen meillä on niin kuin omia patentteja ja se on sellainen tuote, mikä nyt on herättänyt ainakin hirveästi mielenkiintoa. Et se on käytännössä, meillä on siinä vähän tällainen hieno missio, että me koitetaan kiltisti ja rauhanomaisesti siirtää dieselgeneraattorit eläkkeelle. Eli tämä on tällainen tuote, mikä korvaa sitten tapahtumissa ja vaikka elokuvaa tehdessä jossain tuolla Korvessa, niin missä dieselgeneraattori tahansa, missä tarvitaan väliaikaisesti isojakin tehoja. Mitä siis pari 100 kilowattia oli siellä? Joo, se on meidän Nutsellan kärry, mikä kiertää itse asiassa tällä hetkellä. Se lähtee tuossa kohta itse asiassa tänne päin kanssa Savon suunnille testeihin. Ja siinä on se ainakin hyvä puoli, mitä ollaan kuultu paljon, niin äänimies Esko ei sitten huutele sieltä, että nyt kuuluu meteli taustalta, että viekää tuo kärry kauemmas, että se on täysin hiljainen laite. Se on kyllä noissa kuvauksissa aina, että se on kyllä ihan sama, miten kauas sen vie, niin aina se siellä ruksuttaa kuitenkin. Ei sitä niin kauas. Joku mehiläinen ja kuvaukset seis. Lentokoneen menee tuolla 30 päivänä. Oletteko te aktiivisia YouTubessa, jos tulee kysymyksiä, voitteko te vastata siihen videoon? Kyllä päästään varmaan vastailemaan kyllä, että meiltä löytyy Facebook-tunnukset ja ollaan lisäämässä Instagramia tässä pikkuhiljaa ja varmasti YouTubeenkin saadaan tunnuksia tehtyä. Mä mietin, että jos tulee varmaan kysymyksiä jengille, kuka on mökille miettinyt sähköä, niin äijät voi käydä vastailemassa sitten siihen. Ja me jäähän nyt tässä sitten hiero vähän näitä, että mitä me tehdään, päästäänkö heti investoimaan. Toimitusjohtajalle vaan nykäs pää, kun se kuulee, että megawatteja on semmoisiakin olemassa, paljon siistimpi kuin kilowatti. On, ja se on aina mega. Kuulostaa hienoa. Se on paljon siistimpiä. Kyllä, on gigawattejakin sitten. Ja erilaisia konttijuttuja just kanssa ollaan tehty, ja kaikenlaisiin tarpeisiin. Että. Kyllä, mutta meillähän on tavallaan aika sellainen hassu tarina tässä, että miten me päädyttiin tekemään tällaisia akkuja. Et ihan alkuun me tehtiin ihan vaan aurinkopaneelijärjestelmien yhteyteen akkuja, kun asiakkaat kyselivät, että no mitä mä teen tuolla ylijäämätuotolla, mä myyn sen pörssiin huonolla hinnalla ja mä haluaisin saada se omaan käyttöön. Siitä meillä lähti tämä akkuidea liikenteeseen, mutta sitten me tuossa viime vuoden toukokuussa, niin meillä tuli yksi asiakas, joka oli sille, että minä ja Joonatan itse asiassa oltiin ovia kiertämässä, harjoiteltiin ovimyyntiä. Et käytiin niin kuin kertomassa, toimittiin tällaisena missionäärinä ja kerrottiin tästä akkujutusta. Ja siellä sattui tulla yksi asiakas vastaan, joka sitten oli tällaisessa isommassa yhtiössä mukana ja tiesi, että heidän tytäryhtiöllä Ruotsissa olisi tarve liikuteltaville akuille. Ja he oltu mietitty mitään liikuteltavia akkuja siinä vaiheessa ollenkaan. Ja sitten sieltä tosiaan hommat eteni ja saatiin sieltä speksit, että pystyttekö tekemään tällaisen, se oli tietosuojamurskaimeen, tällaisen iso, tarvii muistaakseni 50 kilowattia hetkellistä tehoa, kun sellainen jäätävä mörskälle laitetaan käyntiin. Ja ongelma oli se, että Ruotsissa niin kohteissa, kun se on liikuteltava malli, niin sulakekooto ei riittänyt sen pyörittämiseen, ei saanut käyntiin sitä. Ne tarvii jonkun laitteen, millä se käynnistetään. Ja me taisteltiin siinä niin kuin ruotsalaisia akkufirmoja vastaan, ja me ollaan siitä hyvin ylpeitä, että me voitettiin ruotsalaiset siinä, että me suostuttiin tekemään ensinnäkin suoraan niin kuin kustomina heille tällainen ratkaisu, ja siitä meillä idea sitten lähti, että hei, mehän voidaan tehdä niin kuin erilaisiin kohteisiin erilaisia ratkaisuja ja tehdä tavallaan, mitä asiakas tarvitsee, ja siitä tuli yksi tuoteperhe sitten lopulta meille, että saatiin nämä e-generaattorit liikenteeseen. No miten sitten, kun täällä on reivipileet ja aurinko on mennyt jo maille ja sitten akusta loppuu virta, niin mitä siitä? Jos me päästään kauppoihin ja
jos me tuodaan teille semmoinen dieselgeneraattori, niin sehän voi hörähtää käyntiin sitten. Meillähän osaa meidän inverteri käynnistää sen dieselgeneraattori sitten, kun akku alkaa olla vähissä, automaattisesti signaali lähettävä dieselgeneraattorille, että nyt lähde käyntiin ja se lähtee näin naps käyntiin. Kyllä, ja se on siis automaattinen, että siellä ei tarvitse itse käydä kytkemässä ja vahtimassa niin kuin dataa, että akussa on 10% jäljellä, että käydäänpä laittaa generaattori päälle, vaan se menee automaattisesti siinä kohti, kun se halutaan, että se menee päälle. Me voidaan säätää myös se raja. Sehän on lähinnä todennäköisesti poikkeustilanne, koska teillä on aika iso akusto, mutta siis joskus voi tulla siis semmoinen tarve. Sanotaan, että teidän jotkut viikonloppu, jotkut jutut tapahtumat tai joku happeningit täällä ja onkin vähän pilvinen sää, ettei tullutkaan niin paljon paneeleista tuottoa, niin on mahdollista siis. Niin silloin tapahtuu näin. Pidätte huolen vaan, että siellä on löpöä siinä generaattorissa, niin sillä pärähtää käyntiin. Ja sitten toinen vaihtoehto on mennä käsin pyörittää sitä tuulivoimalla, mutta se on vähän hitaampi. Että... No hei, itse asiassa toi onkin hyvä. Mie mietin, että semmoinen polkupyörä, mikä oli spedeellä aikana, joka tekee sähkö, niin vitsi olisi siisti, kun mietin just, että miten täällä treenaa, kun ei pääse tuota juoksemaan, niin semmoinen sähkögeneraattori polkupyörä, saanko me teiltä semmoinen? Ei, No, pitäisikö me optioriville laittaa, siis kyllähän me voidaan periaatteessa siis tämmöinenkin laittaa, että dynamo siihen. Me voidaan vähän vastusta laittaa lisää sitten kanssa, että siitä jotenkin saadaan enemmän. Joo, siis... Siihen pitää saada näyttö sitten ja se näyttää joku matkan, mitä olet mennyt sillä ja kaikki tällaista näin, että, ja paljon se on tuottanut energiaa kanssa. Niin, tarkkaillaanko näitä jostain applikaatiosta tai miten tämä toimii? Vai pitääkö tässä olla niinku ihan insinöörinen itse käydä mittailemassa niitä ja säätelemässä vai onko tämä niinku sellainen avaimet käteen paketti vai mikä näistä ei olekaan keskusteltu? Tämä on valintakysymys siis sillä lailla, että jos koet olevasi insinööri, niin meillä on vapaus siis käydä mittailemassa niitä kyllä. Mutta toki niin kuin kyllähän meillä tulee semmoinen aika helppokäyttöinen appi, missä on hyvin paljon erilaisia vaihtoehtoja, siis mitä sä näet sieltä. Paljonko sulla on tuottanut paneelit, paljonko sä oot itse kuluttanut, mikä on akun taso ollut milläkin päiväajan ja kellon tunnilla ja näin päin voi. Sinne tulee semmoista historiadataa ja se on ihan fiksun näköinen siis setti. Tämä oli insinöörin vastaus mulle ihan by the way, että... niin käyttäjä löyhyy, mitä kukaan en määrä applikaatiosta mitään, mutta se toimii itsekseen. Hienoa käppyrää tulee kuitenkin. Mitä sitten, kun sä katsot applikaatiosta, ei hemputti, että akut on menossa täyteen, aurinkopaneelit työntää vielä lisää sinne virtaa. Sitten meikäläisen insinöörin pää on silleen, että kohta se räjähtää, mitä teen, soita Jannelle, mene imuroimaan sinne, meillä tulee ylituotto. niin, mitä sitten tapahtuu, kun täällä ei ole kukaan ja me ollaan jossain reissussa ja mitä ei tapahdu, ja, niin räjäyttääkö ne aurinkopaneelit, ne akut sitten sieltä ylilatauksessa? Paneelithan vaan jää niin olemaan siihen paikalle ja akku on täynnä, siis ei siinä mitään sen kummempaa tapahdu sinällä, että eihän sähköä kuule sitten vaan enää mihinkään. Kyllä, eli se jää niin kuin paikoilleen. Periaatteessa se, niin kuin, jos sieltä olisi tullut vielä tuottoa sieltä paneeleilta, niin sehän menee tavallaan hukkaan siinä tilanteessa, mutta toki sitten, että jos tänne on joku pari viikkoa käymättä, niin ei se hukkaamme, mutta ei käyttöönkään. No, mutta tähänkin voi siis kehitellä kaikkea, eli siinä vaiheessa, kun akku on täynnä, niin siinä voidaan ohjata, että se ohjataan vaikka se virta johonkin tiettyyn juttuun, ja siinä oikeastaan niin mielikuvitus on teillä sitten, että mitä te haluatteko, että täällä lähtee joku valosoo käyntiin siinä kohti, kun akku on täynnä vai? Se on naapureiden, naapurisaarella sitten iloksi, kato aina, kun ilta-aurinko paistaa sinne, akku on täynnä, niin täällä voi semmoinen joku... Joku, niin strobolvalot, ruveta kato vilkuttelemaan tuonne järvelle päin kameleilla. Ostetaan niitä tapahtumatuotantofirmoilta, niitä vanhoja stropoja. Hirvet ransepileet kesken. Oli kyllä sikäli hyvä kysymys. Tuosta tuli myös mieleen, että mitä jos toi salama iskee just siihen akkuun? Akkuun, se on siellä kömmänä sisällä siis sinänsä, mutta toki siis jos se pääsee vaikka ikkunan kautta siihen akkuun, Niin, nehän on maadotettu ne laitteet, että sinnehän joudutaan laittaa maadotuskupari jonkunlainen tänne saaren niin kuin tonne maaperään ja sinnehän se menee sitten tavallaan johtuu sitten se sähkö siitä. No ette saa lisää virtaa ainakaan sillä akustoon, että ei voi ladata sellaisella. Se on ehkä pikkasen epätodennäköinen kyllä skenaario, että se siihen akku iskisi, mutta aina näitä hyvää miettiä. Se siis 50-50 mun mielestä, siis osuu tai ei osu. Asiin sitä. Mutta pääsääntöisesti meillä on nyt niinku hyvä se aurinkopaneeleiden paikka, eli me päästään iskeä siihen 10-3 väliin, mistä saadaan maksimitehot ja akut paikkaa sitten loput. Eli se meillä on kunnossa. Sitten me tarvitaan se boksi sinne satamaan,
Ja sitten me tarvitaan nämä johottaa nämä rakennukset normaalin sähköjohon sen jälkeen. Joo, elikkäs näin. Ja sitten meillä olisi niinku, ja sit meidän pitää miettiä se, että ahtojäät ei pääse rikkoon, niitä paneeleita pitää nostaa vähän tuolta. Että meillä on vissiin mahdollisuus tehdä silleen, että me tehdään niinku osa töistä itse, eli Janne kaivaa uraat ja mä viisastelen vieressä ja teiltä sitten tulee ne pätevät jätkät asentaa ne tekniset hommat. Näinhän se on järkevää siis, että te kuitenkin pyöritte ja teillä ei ollut muuta tekemistä täällä saarella, niin kyllä. Että te teette siis tämmöisiä joitakin ryskyjuttuja, mitkä on kuitenkin jonkun verran vaatia aikaa, niin, ja sitten me tullaan tekemään se lopputyö siihen, niin kuin tavallaan siis se itse asennus sitten sille niille paneeleille ja inverttereille ja muuten. Nyt voi kommentoida, laittaa kysymyksiä. Me jäädään hieromaan tänne diiliä. Jannen kanssa ollaan nyt vähän tässä nyt on ollut vähän tilanteita päällä, että mihin riittää, onko meillä yksi paneeli ja semmoinen lyijyakku vai onko meillä hienot systeemit. Mä epäilen, että on hienot systeemit, mutta onko ne tänä kesänä vai ensi kesänä, niin. Mutta kiitoksia, että tulitte käymään täällä ja info sitten näistä asioista. Tosi paljon on kyllä nyt opittu ja paljon niin kuin ymmärretään enempi, mitä meillä oli aika hähmäinen kuva, että miten se homma toimii, että mä just ajattelin, että täällä pitää olla paneelit ja sitten pitää olla niitä tuulivoimaloita ja tuo myllytin ja sitten pitää kehittää puolet pekottimista itse, mutta olikin, että täällä olisi tämmöinen avaimet käteen ja voit katsoa applikaatiosta, niin kyllähän tämä rupesi vähän houkuttaa. Mutta iso kiitos, äärimmäisen iso kiitos, että tulitte ja otitte aikaa. Äijät tuli Tampereelta asti. Eiköhän mua kuule lopeteta tämä velki tähän, nähdään seuraavaksi. Tuossa alapuolella on linkki jätkien firmaan, niin voitte katsella sieltä, jos kiinnostaa akkuhommia. Ei anneta mitään suosituksia, kun ei meillä ole vedetty vielä mitään tänne. Niin. Vasta sitten, kun päästään käyttämään, niin sitten suosittelen. Mutta huolettava olosia sällejä on. Niin kuin mukavia miehiä. Se myönnettäkö. Onko teillä jotakin sanottavaa? Että no ei mitään. Kiitos, kun jaksatte seurata. Toivottavasti tätä vähän leikataan lyhyemmäksi. Joo, ja otetaan noin. Täyteen mittaan. Moro.